No niin, terve taas, se on Jukka tässä ja pikkusen harjoittelen tässä tällä mun akustisella kitaralla nyt soittamista, että kun on näitä videoita tehnyt, niin aina ollut tää sähkökitara on soittanut sillä, niin ja tässä harjoitellaan välillä tällä akustisella kitaralla soittamista ja sit katoin tuossa vähän aikaa sitten harjoittelin noin Metallica Nothing Else -materiaa, mutta ei se vielä mene siihen malliin, että sen voisi niinku julkisesti esittää tässä. Ja tietysti sähkökitaralla on sitten sitä Everybreath-juteikkiäkin harjoiteltu, että myös ja tällä tavalla. Joo, kyllä. Ja sitten tietysti työt alkaa tässä ensi maanantaina, että odotellaan taas niitäkin sitten ihan tässä luottavaisin mieli, että jännittyneenä tietysti, niin kuin yleensä ekana työpäivänä aina on semmoinen fiilis, että miten se lähtee työt käyntiin, että mutta ikään se siitä. Me ei, kun pääsee sisälle siihen asiaan, niin taas lähdet käyntiin. Ja tässä vähän uusi kuvakulmakin on laitettu tuohon laatikon päälle tämän kameran. Joo. Totta, että tuossa me voin tehdä jossain vaiheessa, katsotaan teikö kitarahitti ykkösestä, niin noin arvostelu, että siinä on kyllä hyviä. Voin nyt kattavasti kertoa, että siinä hyviä kappaleita paljon. On Smoke in the Water, semmoinen 3/4 soinnun rock-biisi, ja sitten Paranoid, siinäkään ei ole montaa sointua. Toki siinä on oma soolo sitten, ja se vaatii sitten tietysti enemmän haastetta, ja se on aika helppo myös se Paranoid ja Eye of the Tiger. Ja sitten on viime päivinä on soittanut myös tätä Eagles Hotel Californiaa, että se on siinä kirjassa, se lähtee niinku Kapolla soitetaan niinku se kapo on laitettu seiskakielelle, ja siitä soitetaan ne soinut niinku B-molli, A korotettu 7, sitten E-molli A ja mitäs siihen tulee G, D ja näin, mutta itse on sen niin kuin sitä on harjoitellut, niin on ihan tästä tavallisesta niin kuin lähtenyt tästä ihan ilman kapoa soittanut sen, että joo, kyllä. Siinä on sitten siinä kotimaisiakin kappaleita, Rock Hallelujaa on, ja tästä saakka aikaa on tämä Kolmas nainen. Se kävi joskus pikkujoulussa karaokeissa laulamassa sen, että kun on jo pikkujoulukausi, niin että sekin on, karaokekin on semmoinen tietynlainen taiteenlaji, että en itse hirmu usein on laulunut. Kahdesti on julkisesti laulanut niinku karaokea tällä tavalla, mutta enkä ole kitarallakaan kyllä julkisesti soittanut. Kitarakurssilla silloin muutaman kaverin kanssa soitettiin yhdessä, siinä oltiin ja tällä tavalla. Ja sitten toki näillä mun omilla, näillä mun tube-videoilla on soitellut ja muuta, niin
kun näitä videoita on niinku tehnyt, niin olisi tuomannut, että niinku paljon olisi voinut vahvistinkin olla. Se kuulostaa tässä niinku kovalta, mutta sitten se kuitenkin videon, kun julkaisee tupeen, niin se sitten jonkin verran vaimenee se ääni, että olisi voinut toki vahvistintakin kovemmalla pitää ja tällä tavalla, että toki. Mutta näinhän se menee, että ei se nyt tässä puhtaasti kuoli. Ja sitten huomaa näissä akustisessakin kitarassa, että kun on paksummat kielet, niin saa paljon kovempaa painaa. Varsinkin noissa parresoinnuissa, että verrattuna sähkökitaraa, että no, tämmöstähän se on, että että joo. No, sellaista, että joo, mutta toki tässä niinku hyvää viikonloppua taas katsojille kaikille, että me tuossa ensi viikolla näitä mun työkuvioita saan, voin ihan hyvin päivittää tässä sitten, että miten on töissä mennyt ja niin poispäin, että ei tää nyt ihan, toivottavasti tää ei tää video ihan lapasesta taas karannut, että välillä soittaa kitaralla, niin tulee semmonen viilis sitten, että varsinkin jossakin niinku tuossa kitarakirjassakin on sitten vaikeita biisejä, niinku Johnny B. Goodia tällä tavalla, että siihen pitää tosi nopeasti niinku soittaa ne soinnut ja ainakin harjoittelijalle, aloittelijalle tosi vaikeita kappaleita sitten. Ja sitten siinä on, se on A4:n koko tehty se Kitaraiti 1 kirja, niin mekin joudun joitakin noita kappaleita, niin joutui ihan tabletilla niin tai tabulatureja talletamaan, koska tämä ei oikein taho erottaa, kun ne on niin pienenä ne tabulaturit siinä sitten. Mutta muuten ihan hyvä kirja ja näin pois.